Ihminen pelkää puolustautuakseen. Pelko on semmoinen ihmisillä ja eläimillä oleva puolustusmekanismi ja suojajärjestelmä, joka suojaa meitä erilaisilta fyysisiltä ja henkisiltä uhilta. Eli sen tavoitteena on estää, että me vahingoituttaisiin. Pelko on tämmöinen moniulotteinen reaktio, mihin liittyy muutoksia meidän käyttäytymisessä. Esimerkiksi me voidaan paeta paikalta tai jähmettyä, jotta me ei jäätä tämän saalistajan jalkoihin tai sen uhan jalkoihin, mikä meitä kulkin kiinnittää sitten huomionsa. Toisaalta pelkoon liittyy tämmöinen voimakas henkinen komponentti, eli me tunnetaan olevamme peloissamme, me tiedetään, että meitä pelottaa, mikä auttaa meitä sitten ymmärtämään ehkä paremmin sitä meidän omaa suhdetta siihen ulkomaailmaan. Ja tämä pelon kokemus auttaa sitten myös tehostamaan sitä varsinaista automaattista pelkoreaktiota. Eli kun me tiedetään, että meitä pelottaa, niin silloin me voidaan tahdonalaisesti koittaa myös suojella itseämme, ottaa lisää keinoja käyttöön, tahdonalaisia ratkaisukeinoja siihen pelosta selviämiseen.